1958 purevan kylmänä keskitalven päivänä Pariskunta odotti Seinäjoen rautatieasemalla junaa ja paluuta kotiin Pohjois-Karjalaan. He olivat olleet vierailulla tyttären perheessä, johon vastikään oli syntynyt esikoinen. Ennen junan tuloa mies lyyhistyi maahan eikä enää noussut siitä. Kuolinsyyksi todettiin aivohalvaus, yksi niistä sydän- ja verisuonisairauksista, jotka yhdessä vaikuttivat sotien jälkeisessä Suomessa kuolleisuuteen kaikkein eniten, ja jotka edelleen ovat merkittävimpiä ja yleisimpiä sairauksia kansamme keskuudessa. Siitä osuva yhteinen nimi eli kansansairaus tai kansantauti. Minä olen Pilvikki Absets ja toimin Tampereen yliopistossa kansanterveystieteen professorina. Seinäjoen asemalla viimeisen henkäyksensä päästänyt mies oli Ukkini. Hänen ennenaikainen kuolemansa ja siihen liittyvä dramaattinen tarina jäi elämään perheeseeni ja tuli tutuksi myös meille, joita Ukki ei koskaan ehtinyt tavata. Omissa lapsen mielikuvissani Ukin kuolema sekoittui presidentti Kyösti Kallion yhtä dramaattiseen lähtöön Helsingin rautatieasemalla vuonna 1940. Jokaisessa suomalaisessa perheessä ja suvussa tai ainakin tuttava ja ystäväpiirissä on tarinoita kansansairauksien aiheuttamista kuolemista. Varmaan niitä on sinunkin perheessäsi. Myöhemmin huomasin, että ukkia presidentti eivät olleet ainoat äkillisesti ja ennenaikaisesti keskuudestamme poistuneet henkilöt, vaan kokonaiset sukupolvet olivat kokeneet samanlaisen kohtalon. Ei ehkä rautatieasemalla junaa odotellessa, vaan kesken tavallisten askareiden ja arkisen työn. Kun aikuisena kiertelin mummolan läheisellä hautausmaalla, Pohjois-Karjalan hummavaarassa, Havahduin myös ihan konkreettisesti toiseen tärkeään seikkaan. Lähes jokaisen hautakiven alla lepäsi tällainen työjässä kuollut mies, kun taas heidän puolisonsa olivat eläneet leskinä vielä parikymmentä vuotta miehensä jälkeen. Tutkijana toki tunsin oikein hyvin tämän ilmiön eli sukupuolten välisen eron elinajan odotteessa. Mutta vasta hautakivissä olevien ihan oikeiden ihmisten nimien, syntymävuosien ja kuolinvuosien näkeminen teki konkreettiseksi sen, miten paljon kansansairaudet ovat vaikuttaneet yksittäisten ihmisten ja kokonaisten perheiden ja sukujen elämiin ja arkeen maassamme. 70-luvulla Suomessa ja myös muualla maailmassa havahduttiin siihen, että kansansairauksia voi ehkäistä ja kannattaa ehkäistä. Ehkäisyn avulla saatiin lisää terveitä elinvuosia ja työvuosia, jotka ovat kansantaloutemme perusta. Tutkimukset antoivat tietoa siitä, miten suuri merkitys elintavoilla on kansansairauksien synnyssä. Nähtiin, miten elintavat vaikuttavat verenpaineeseen, veren kolesterolipitoisuuteen ja verensokeriin sekä kehon painoon. Alettiin puhua yhteisistä riskitekijöistä ja tutkittiin niiden yleisyyttä ja muutoksia väestössä. Elintavoista ensimmäisenä tartuttiin tupakointiin, joka sotien jälkeisessä Suomessa oli varsinkin miesten keskuudessa pikemminkin sääntö kuin poikkeus. Lisäksi monet ravitsemukseen liittyvät tekijät, erityisesti korkea suolapitoisuus ja tyydyttyneen rasvan liian runsas saanti, havaittiin haitallisiksi. Samoin kasvisten vähäinen saanti oli huolenaihe, Tupakoinnin lopettamisen ja terveellisen ravitsemuksen rooli sydän- ja verisuonitautien ehkäisyssä osoittautui merkittäväksi. Ja tänä päivänä tiedämme, että myös riittävä liikunta, lepo ja stressinhallinta sekä päihteettömyys ovat tärkeitä paitsi sydän- ja verisuonisairauksien, myös monien muidenkin kansansairauksien ehkäisyssä. Näihin lukeutuvat monet syövät, tyypin 2 diabetes, tuki- ja liikuntaelinsairaudet ja esimerkiksi tänä päivänä ikääntyneillä ihmisillä yhä yleisempi Alzheimerin tauti. Lisäksi tutkimukset ovat osoittaneet, että elintapatekijät vaikuttavat usein myös mielenterveyden ongelmien, kuten masennuksen ja ahdistuksen taustalla. Ihan viime aikoina onkin tullut enenevässä määrin tutkimuksia siitä, että elintapamuutoksilla voi lievittää myös masennuksen ja ahdistuksen oireita. Ja elintapa-muutos on tärkeä keino myös jo puhjenneiden pitkäaikaissairauksien kohdalla. Vaikka niitä ei voisi enää kokonaan ehkäistä, niiden pahenemista voi estää tai lykätä elintapojen avulla. Suurin osa tästä tiedosta on ollut meistä jokaisen saatavilla jo muutaman vuosikymmenen ajan. ja Suomessa onkin tehty valtavasti työtä kansansairauksien ehkäisemiseksi sekä valtion että kuntien ja järjestöjen toimesta. On säädetty lakeja, on rakennettu terveyttä edistäviä ympäristöjä, on laadittu terveyttä edistäviä ja sairauksia ehkäiseviä ohjelmia ja palveluita. Kuitenkin Suomessa edelleen sairastutaan ja kuollaan tauteihin, jotka olisivat elintavoilla ehkäistävissä, lykättävissä tai vähintäänkin paremmin hallittavissa tauteihin, joiden riskitekijät ovat sekä terveydenhuollon ammattilaisten että kansalaisten itsensä tiedossa. Maassa, jossa riskitekijöiden esiintymistä väestössä seurataan tarkasti. Esimerkiksi Terveyden ja hyvinvoinnin laitos ja sen edeltäjä Kansanterveyslaitos kartoittivat suomalaisten riskitekijöitä viiden vuoden välein tehdyssä FinRiski-tutkimuksessa. Viimeiset vuoden 2017 tulokset kertoivat, että lähes 60 prosenttia työikäisistä oli ylipainoisia. Yli 50 prosentilla oli kohonnut LDL-kolesteroli, eli niin sanottu huono kolesteroli, ja joka kolmannella oli kohonnut verenpaine tai verenpainelääkitys. lääkitys. Monen riskitekijän yhdessä aiheuttama tyypin 2 diabeteksen riski oli koholla noin 15 prosentilla. Naisilla hieman yleisemmin kuin miehillä. Ja usean riskitekijän muodostama sepelvaltimotauti tai aivohalvausriski taas oli miehillä yleisempi kuin naisilla, noin joka kolmannella miehellä. Ja nämä kaikki siis työikäisten eli 18-65-vuotiaiden keskuudessa. Sitä vanhempien eli jo eläkkeelle siirtyneiden kohdalla kaikki luvut olivat vielä paljon suurempia. Kun lukuja tarkasteltiin koulutuksen mukaan eri ryhmissä, Nähtiin, että kaikkien riskitekijöiden kohdalla tilanne oli kehnoin ainoastaan perusasteen koulutuksen saaneilla miehillä ja paras korkeasti koulutetuilla naisilla. Tilastokeskuksen tietojen mukaan naisten elinajan odote 25-vuotiaana on noin 5 vuotta miehiä pitempi, eli naisilla on tässä vaiheessa jäljellä keskimäärin 60 elinvuotta ja miehillä vain 55. Mutta koulutuksen merkitys on vielä sukupuolta suurempi. Naisilla 5 vuotta ja miehillä yli 7 vuotta. Korkeasti koulutetut naiset elävät kaikkein pisimpään ja vähiten koulutusta saaneet miehet kaikkein lyhimpään. Ero elinajan odotteessa 25-vuotiaana näiden kahden väestöryhmän välillä on yli 10 vuotta. Miksi nämä taudit ja niiden riskitekijät ovat 50 tutkimusvuoden ja kansanterveystyön jälkeen edelleen niin yleisiä? Miksi tilanne on joissakin väestöryhmissä paljon kehnomalla tolalla kuin toisissa? Miksi edes tieto olevista riskitekijöistä ei välttämättä saa ihmisiä muuttamaan tottumuksiaan terveellisemmiksi? Miksi hyvät aikomukset eivät välttämättä kanna alkua pitemmälle? Entä miten tilanteeseen voisi vaikuttaa kansalaisten keskuudessa ja terveydenhuollossamme? Oma taustani käyttäytymistieteilijänä on ohjannut minut tutkimaan juuri tällaisia kysymyksiä niin Suomessa kuin muualla maailmassa. Mutta tiedän, että monet meistä kamppailevat niiden kanssa myös omassa arjessaan. Ehkä sinullakin on tunne, että tiedät, mitä sinun tai joidenkin läheistäsi kannattaisi tehdä elintavoilleen. Mutta jostain syystä siitä ei vain näytä tulevan mitään. Siksi haluan kertoa seuraavaksi elintapamuutosten tekemisestä ja siihen vaikuttavista tekijöistä. Useimpien ihmisten puheissa terveet elintavat tarkoittavat kieltäytymistä, rajoittamista ja ainakin jossain mielessä ikävämpää elämäntapaa, jossa koko arki on mietittävä uusiksi. Varsinkin sosiaalisessa mediassa esiin pompsahtelevat uudet ruokavaliot, joiden väitetään hetkessä laihduttavan kymmeniä kiloja. Yhtä yleisiä ovat liikuntaohjelmat, joiden avulla kiinteytetään, tuunataan ja päästään huippusuorituksiin. Ei siis ole ihme, että useimpien ihmisten mielikuvissa elintapojen muutos tarkoittaa isoa muutosta. Harvempi kehuu aloittaneensa elintapamuutokset ja sitten kertoo syövänsä nyt omenan tai kulkevansa työpaikan rappuset joka ikinen päivä. Vaikka ehkä kannattaisi. Kerron kohta miksi. Mutta puhutaan ensin isosta muutoksesta. Iso muutos voi olla jonkun vanhan totutun tavan lopettamista, Esimerkiksi tupakoinnin tai päihteiden käytön lopettaminen, lihansyömisen lopettaminen, karppaaminen. Tällaiset luopumiset ovat esimerkkejä isosta muutoksesta. Iso muutos voi myös olla kokonaan uuden aloittamista. Esimerkiksi sopii vaikka jonkun uuden liikuntaharrastuksen aloittaminen tai itselle kokonaan uudenlaisia ruoka-aineita sisältävään ruokavalion siirtyminen. tyypillistä isolle muutokselle on, että se vaatii tekijältään paljon pinnistelyä. Käyttäytymistieteilijät kutsuvat tätä pinnistelyä myös nimellä itsesäätely. Kyky itsesäätelyyn on vähän kuin lihas. Toisilla se on jo syntymässä parempi kuin toisilla. Se siis liittyy meidän persoonallisuuteemme. Ja samoin kuin lihas kasvaa ja vahvistuu treenatessa, myös itsesäätelykykyä voi kasvattaa harjoittelemalla. Itsesäätelyssä on kuuma, automaattisempi puoli, joka liittyy itsehillintäkykyyn. Esimerkiksi miten alttiita olemme houkutuksille tässä ja nyt. Viileämpi puoli liittyy suunnitelmallisuuteen ja harkintaan myös pitkällä tähtäimellä. Eli miten hyviä olemme asettamaan itsellemme tavoitteita ja tekemään suunnitelmia niiden saavuttamiseksi. Näistä molemmista itsesäätelyn puolista on apua elintapojen muutoksessa, mutta ne auttavat myös koulussa, työelämässä ja ihmissuhteissa. Jos olet kuunnellut minua tähän asti, arvaan, että sinulla on keskimääräistä parempi itsesäätelykyky ja jaksat keskittyä yhteen asiaan melko hyvin. Omaa itsesäätelykykyä voi treenata esimerkiksi toistamalla rutiininomaisia ja ehkä vähän tylsiäkin asioita, joita meidän jokaisen elämään väistämättä kuuluu. Urheilijoilla on tyypillisesti hyvä itsesäätelykyky, joka on vahvistunut harjoitusohjelmien, kilpailuaikataulujen ja kaiken kaikkiaan urheilun edellyttämän tavoitteellisen toimintatavan myötä. Se ei silti välttämättä tarkoita, että he käyttäisivät itsesäätelykykyään kaikessa toiminnassaan. Mitä enemmän muutoksien tekemisessä joutuu pinnistelemään, sitä enemmän muutoksen tekemiseen tarvitaan motivaatiota. Kuten itsesäätelyssä, myös motivaatiossa erotetaan eri muotoja tai laatuja. Niiden päätyypit ovat kontrolloitu motivaatio ja autonominen motivaatio. Kontrolloidun motivaation tunnistat siitä, että et toimisi, ellei joku ulkoinen tekijä pakottaisi, palkitsisi tai rankaisisi. Toiminnasta siis pitää seurata palkinto tai toimimattomuudesta rangaistus. Ilman niitä toiminta lakkaa. Palkinnon ei tarvitse olla mitään konkreettista. Se voi olla esimerkiksi toisten ihmisten hyväksyntää. Vastaavasti rangaistus voi olla vaikka paheksunta tai ryhmän ulkopuolelle sulkeminen. Silloin vaikutus edellyttää, että ihmisellä on halu ja tarve saada hyväksyntää ja kuulua joukkoon. Siksi ei olekaan ihme, että kontrolloitu motivaatio ei useinkaan riitä kestävään muutokseen. Autonominen motivaatio taas johdattaa sellaista toimintaa, joka on itselle tärkeää, tyydyttävää ja arvokasta. Taustalla voi olla tietoa, mutta yleensä se ei yksistään riitä. Kun ihmisellä on vahva autonominen motivaatio, hän jaksaa paneutua pitempään ja tehdä epämukaviakin asioita. Kyvykkyys ja autonominen motivaatio eivät kuitenkaan riitä edes kaksistaan, ellei ympäristö tarjoa tilaisuuksia tai mahdollisuuksia toimintaan tai tuen niihin tarttumista. Kun Ukkini sai aivohalvauksen, taustalla oli monia tekijöitä. Sota oli vielä lähellä ja siitä muistuttava itäraja vieläkin lähempänä. Uskon, että se jo yksistään riitti nostamaan verenpainetta. Pientilallisen työmaailman nykyajan koneita ja laitteita pelkästään miehen ja hevosen voimin merkitsi ruumiillisesti liiankin raskasta raadantaa. Omien lehmien täysrasvaiset maitotuotteet ja liha sekä sähköttömässä mökissä suolaan säilytty sato loivat perustan ruokavaliolle. Se auttoi jaksamaan ruumiillisen työn, mutta samalla varmasti kohotti riskitekijöitä. Ukin sukupolven kohdalla elinympäristön merkitys oli niin suuri, että tuntuu turhalta puhua yksilöiden motivaatiosta tai edes kyvyistä terveiden elintapojen suhteen. Vaikka tämän päivän Suomessa ympäristö tarjoaa monia mahdollisuuksia terveisiin valintoihin, ei se kuitenkaan tue tasa-arvoisesti kaikkien terveyttä. Esimerkiksi työpaikkaruokalat tai työpaikan tarjoamat liikuntamahdollisuudet ja etuudet eivät ole samalla tavalla kaikkien ulottuvilla, ja niitä on useammin tarjolla toimihenkilöammateissa työskenteleville. Työpaikan sosiaalinen ympäristö ja kulttuuri voivat olla terveyttä tukevia, mutta myös terveydelle haitallisia. Esimerkiksi erot suhtautumisessa tupakointiin ja savuttomuuteen eivät ole hävinneet kokonaan työpaikkatupakoinnin kieltävästä laista huolimatta. Suomi on itse asiassa yksi niistä kehittyneistä maista, joissa väestöryhmien väliset erot terveellisissä tottumuksissa, terveydessä ja elinajan odotteessa ovat kaikkein suurimmat. Olen tähän asti puhunut isojen muutosten tekemisestä ja siitä, miten ne tyypillisesti vaativat paljon kykyjä ja motivaatiota sekä ympäristön, joka tukee muutosta. Siksi isojen muutosten ylläpitäminen on niin vaikeata. Väsyneenä, nälkäisenä, voimakkaiden tunteiden vallassa tai paineiden alla isot muutokset voivat olla mahdottomia myös lyhyellä tähtäimellä. Siksi on tärkeää huomata, että kaikkien muutosten ei tarvitse olla isoja. Pieni muutos voi tarkoittaa jonkun jo hyväksi havaitun asian lisäämistä omaan arkeen. Jos sinulla on tapana ottaa lounaalla kauhallinen salaattia, otatkin jatkossa kaksi kauhallista. Tällä pienellä muutoksella olet lisännyt kasvisten syömistä viikossa seitsemällä kauhallisella ja vuodessa yli 360. Itse asiassa se kuulostaa jo tosi isolta muutokselta. Jos esimerkiksi tykkäät omenoista, mieti missä tilanteissa voisit syödä niitä useammin, esimerkiksi aina iltapäiväkahvilla ja päätä tehdä niin. Varmista sitten, että sinulla on aina näissä tilanteissa omena käden ulottuvilla ja joku asia, joka muistuttaa päätöksestäsi. Eli sen sijaan, että söisit omenoita silloin tällöin satunnaisina pisteinä, kokeile ensin omenajaksoa vaikkapa viikon ajan ja jatka siitä pysyvälle omenapolulle. Silloin omenasyömisestä tulee sinulle rutiini, jonka toteutusta ei tarvitse enää miettiä. Entä käytätkö tavallisesti hissiä, mutta hissin ollessa varattu saatat joskus satunnaisesti myös kulkea rappuja? Yksinkertainen tapa muutokseen on silloin miettiä, missä kohtaa päivässä hissillä ajamisen voisi vaihtaa rappujen kiipeämiseen. Ja lähde sitten tekemään siitä itsellesi säännöllinen rutiini. Kutsun näitä pieniä muutoksia helpommaksi tavaksi. Siihen on parikin syytä. Ensinnäkin niiden toteutukseen liittyviä taitoja sinulla jo on, samoin kuin motivaatiotekijöitä. Muutenhan et olisi tehnyt niitä aiemminkaan. Lisäksi ympäristösi tarjoaa niihin tilaisuuksia jo nyt. Ainoa mitä muutos edellyttää on päätöksesi käyttää ympäristön tarjoamat tilaisuudet säännöllisesti. Muutoksista tulee rutiineja, joiden toteutumista ympäristökin tukee. Silloin niiden ylläpitämiseen ei tarvitse hakea uutta motivaatiota joka päivä uudestaan. Minua pyydetään usein puhumaan siitä, miten ihmisiä voisi motivoida elämään terveellisemmin, eli miten puuttuvaa motivaatiota voisi lisätä. Minusta se ei ole tänä päivänäkään olennaisin kysymys. Tutkimuksissa pyrin kehittämään tapoja vaikuttaa elintapoihin helpomman muutoksen avulla. Kansanterveyden edistäjänä toivon, että voimme keskittyä enemmän kahteen asiaan. Ensinnäkin varmistamaan, että meillä on terveyttä edistäviä ympäristöjä tasa-arvoisesti kaikille. Toisekseen tunnistamaan sitä, mitä ihmiset jo tekevät terveytensä hyväksi, ainakin joskus, ja auttamaan heitä tekemään siitä säännöllisesti toteutuvaa rutiinia. Kiitos, että olit kanssani tällä luennolla.